Korpi Forest ja Tauko Torstai tässä, tervehdys. Nyt kun on lomakausi tässä likeellä, niin on hyvä muistaa, että se loma on muutakin kuin palautumista. Ja ensisijaisesti se tarvitsisi olla niitä hetkiä, jolloin sä pystyt nauttimaan asioista, jotka on sulle tärkeitä. Eli jotta tämä onnistuu, niin sitä palautumista on hyvä olla siellä sun arjessa ja työssä ja päivissä. Eli oikein lepposaa, rauhasaa joulun aikaa. Tauko Torstai kiittää. Heippa.